rata, että täällä on todellakin mutkille annettu nimiä ja heti lähdön jälkeen on Grande Gourbe, joka lienee suuri mutka, samalla kuin Felipella kanssa tuo latu ei tahdo nyt riittää tuossa radan kahdeksannessa mutkassa, mutta lähtee siellä sitten tykittämään kohti niin sanottua Imola-shikania, joka tulee täältä vastaan. Silti näistä mutkista ei niin hirveän legendaarisia näiden nimien puolesta on päässyt tulemaan niin kuin muutamilla muilla radoilla. Mutta se on ehkä toi Adelaide-hiusnaalamutka, niin se on se ehkä...